Nyt! Sunset Shimmer! Viimeiseksi kokeeksesi, sinun on vakuutettava meidät. Näytä meille parastasi. Haluamme nähdä, pystytkö ylittämään ryhmässä tanssivat kissat taidonnäytteesi viime lukuvuodelta. Se vasta oli jotain. Koska olet prinsessa Celestian oppilas, odotammekin sinulta nyt jotain hyvin, hyvin suurta. No sitten, saamanne pitää. Ahaa, näyttää ihan kasvatusloitsulta. Klassista, mutta riittääköhän se? Toivottavasti se on parempi kuin Juniper Berryn esitys. Ottakaa se pois! Huomaan jonkun läpäisyön kulissansa. Upeaa! Bravo! Loistavaa! Kiitos, kiitos. Ei se ollut mitään. Sunset Shimmer! Se viiniköynnys oli hämmästyttävä. Niin kaunista. Haluatko tulla kanssamme lounaalle? Minulla on parempaakin tekemistä kuin viettää aikaa muiden kanssa. Luen uudestaan kehittyneet elementaalitaikuusharjoitukset ja sitten kertaan korkeamman tason kutsuloitsukokeeseen. Mitä te teette opiskeluidenne eteen? Ette mitään nähtävästi. Hän ei ollut kovin kiltti. Hän on niin täynnä itseään nähtävästi. Osaan minäkin, jos satut tietämään. Sunset Shimmer, olen kuullut, että tulee oikein toimeen muiden oppilaiden kanssa. Olemmehan puhuneet, että henkilökohtaiset ystävyyssuhteet... Ystävyyssuhteet? Kuka muita tarvitsee? Tärkeintä elämässä on olla paras! Me puhuimme jo ystävyydestä ja sen tärkeydestä. Sekä siitä, että sinun olisi parasta olla avoin uusille ystäville. Ja muistathan, mitä puhuimme nöyryydestä. Muistan vain, miten tylsää se oli. Katso tähän peiliin ja kerro, mitä näet. Kauniin ponin, jolla ei ole kuin voimaa ja potentiaalia. Kokeiletko vielä kerran, siten, että näytät oppineesi jotain nöyryydestä? Näin ponin, joka ei ole vielä tarpeeksi vahva. Jonkun, joka voi olla suuri, mahtava. Ponin, joka voisi hallita Equestriaa. Ehkä on parasta jatkaa matkaa. Hetkinen, mitä tuo oli? Luulin nähneeni jotain. Ai, se oli varmaan näköharhaa. Oppituntimme on loppunut tältä päivältä. Huomiseksi tahdon, että keskustelemme siitä, mitä opit tänään. Siitä peilistä. Ei, et ole valmis tietämään siitä peilistä. Joten, siitä peilistä. Ei. Tiedättekö, mikä on kiehtovaa? Peilit, kuten se yksi siellä. Sunset Shimmer, tästä on puhuttu. Me palaamme peiliin ja monen muuhun asiaan, kun aika on oikea. Kun olet valmis. Minä olen valmis. Vai en ole valmis? Näytän vielä hänelle. Luulisi tämän paikan olevan paremmin vartioitu. Ei mitään peilistä, mutta nämä loitsut vaikuttavat hyödyllisiltä. No tässä! Kristallipeili. Joka 30 kuun välein avautuu portaali toiseen maailmaan? Sitähän sinun ei tarvitse tietää, vai mitä? Kuinka uskalsitte pimittää tämän tiedon minulta? Tiedätte minun olevan jo valmis, että voisin olla jotain suurta! Sinä voisit olla suuri. Oletin nähneeni sinussa myötätuntoa ja vilpittömyyttä. Mutta se ei ollutkaan kuin kunnianhimoa. Olet liian itsekäs. Sinun on otettava askel taaksepäin ja katsottava... Minäkö itsekäs? Tämän kirjan mukaan voin tulla yhtä voimakkaaksi kuin Aikorn prinsessa. Voisin hallita tätä paikkaa. On itsekästä teiltä, että te anna minulle sitä, mikä minulle kuuluu. Ansaitsen seistä vierellänne, samanarvoisena, ehkä jopa teitä parempana. Tehkää minusta prinsessa! Prinsessaksi tuleminen on ansaittava. Olen yrittänyt opettaa sinulle kaiken, mitä sinun tulee tietää, mutta torjuit sen.
Jokainen kerta, kun väität ansainneesi jotain tekemättä työtä, todistaa minulle, ettet ole valmis. Sunset Shimmer, minä lakkautan asemasi oppilaanani. Mikäli emme pääse tästä sovintoon, et ole enää oppilaani. Saat jäädä Cancelotiin, mutta et ole tervetullut rinnaani. Me emme pääse sovintoon, koska ette huomaa, miten suuri minä ansaitsen olla. Onko tuossa kaikki, jota haluatte minulle sanoa? Ei. Vartijat saattavat sinut ulos. Tämä on elämäsi suurin virhe. Yksi monista. Sunset Shimmer. Ei. Hän yllätti meidät ja vain hyppäsi peiliin. En tajua miten. Shh. Kaikki hyvin. Jos haluatte tehdä jotain, auttaisitteko siirtämään tämän peilin turvallisempaan paikkaan? Miksi ripustamme tämän näkyville? Eikö teidän olisi parempi piilottaa peili, prinsessa? Ei. Haluan sen siihen, muistuttaakseni minua. Sitä paitsi, hän palaa, ehkä, jonain päivänä. Kas, kas, kas. Tämähän kehittyi mielenkiintoiseen suuntaan.